Mara, nesteen maistelua. Big Vapin From the Dust Till. Hieno nimi. Wow. Kuvauksessa kerrotaan, että kyseessä on erittäin herkullista kermaisaa vadelmaa. Jaaha. Siitähän päätän minä. Varmaan tunnistaa. Hivenen, aavistuksenomainen kerma. Ei niinkään luonnollinen varelma. Aavistuksen karkkimainen. Jaha. Hieno nimi. From the Dust Till. Wow. Jaha. Komsii komsaa. Ei jatkoon, sanotaan näin. Nämä on henkilökohtaisia mielipiteitä, mutta oma mielipide. Big Vapin Cool Dog. Kuvauksessa kerrotaan, että kyseessä on mansikkasorbetti. Jaha. Ei kovinkaan luonnollinen mansikka. Hyvin esanssinen, teollinen. Hieman tunkkanen mansikka. Big Vapin Cool Dog. Ei jatkoon, ikävä kyllä. Juu ei. Mara.